niin, klaanipäällikkö tässä, morjesta. Mä sain vähän aika sitten Älkeltä uutuuspuhelimen testiin G4 ja ajattelin, että mä demoan teille tämän puhelimen aivan älyttömän hyvää kameraa. Mä näytän ihan konkreettisesti muutamia juttuja, mitä tarkoittaa nämä kameraspeksit ihan käytännössä. Lähdetäänpä liikkeelle. Demonttiin äsken optista kuvavakajaa, eli mitä se tarkoittaa käytännössä, kun kuvataan vaikka pyörälajassa tai kävellessä videota. Siinä oli Älkeen puhelin ja toinen puhelin, missä kuvavakajaa ei ole. Nyt demotaan seuraavana kameraa ja isoa aukkoa ja sen merkitystä valokuvalle. No, niin tää kuvan etualla tulee teräväksi ja tausta sitten sumenee tuonne, mitä kauemmas mennään kuvasta. Tulee näyttävä efekti. Niin, tultiin tänne sisälle, tuolla ulkona oli sen verran valosaa, niin tultiin tänne hämärään huoneeseen demoamaan, miten tässä Älkeellä tuommoinen motion blur-ominaisuus oikein näyttää ja mitä se tarkoittaa. Lisäksi näytetään sitä, että mitä niin kuin kuvalle tarkoittaa kameran eri aukkoarvot ja miten valosuus siinä mukana muuttuu. Sellainen oli Älkeen G4 ja tämän kamera. Mä oon käyttänyt ehkä noin kuukauden päivät ja tykkään kyllä ihan kympillä. Käy kattoon klaanista käyttökokemuksia ja Sonaran verkkokaupasta lisätiedot.